...1994. Tässä Hyvärilän talon liepeillä tuntui leijuvan tunnelma, joka sopi hyvin Hella-Vuolijoen Niskavuoren nuoren emännän miljööksi. Mutta mikä siinä on? Että jotkut meistä pääsevät pussailemaan tuhkotiheään. Toiset eivät koskaan. Heli, sä oot alannut sijaisena Evellä. Oli kivasti. Tää Juhani on, kun Loisa on palannut just sitä karkureissuja. Vetäkää vaan ihan huvikseen tuolle improille ja sitten alo olla se raa. Nyt ei tässä ole kukaan puolesta. Talo on komea. Äiti on kuollut. Tule Juhani. Kannetaan äiti kamariin. Eikö lehti tänään tullutkaan? Ei. Kuinka nuo auringon säteet huokuvat terveyttä ja voimaa? Ei mikään tunnu tapahtuvan sattumalta, vaan kohtalo kirjoittaa tarinaansamme. Kaivosonnettomuus Libanonissa, diari numero 64, valmista tuli. Eikä näillä ole mitään tekemistä tien rakentamisen kanssa. Se herra tohtori henkilöliikenneyksikön päällikkö Kriegbaum istui vain nojatuolissaan, eikä ajattele koko asiaa. Tiedättekö mitä minä luulen? Minä luulen, että se herra tohtori henkilöliikenneyksikön päällikkö Kriegbaum ei edes vie asioita. No eikö ihminen mukaan? Se oli... Ja sillä oli kiire rakasta. Niin sillä oli. Ei! Minä olen syyllinen. Minä olen syyllinen siihen, että se ajoi alas jyrkänteeltä. Rudolf! Tule tänne, Rudolf! On tuolla! Tule, Rudolf! Mennään! Rudolf!
mutta eivät vain miehet tyydy sivustotarkkailijoiksi. Meillä naisillehan elämä on ja niin edelleen. Ja Taina Huttunen, ja siihen lisätään 10 minuuttia. Ja nyt olisi Tainan monologi loppu. Okei, elikkä Tuuli Tuuli. Eikö se on Tuuli Tuuli on sisääntulomusiikkina Tainalle? Joo, soit... Maija, paa päälles enemmän, ettet vilustu. Hei. Eevi ja Liina.